miljonääri oli niin surkea, muuten niin vitosen paukunut. 173.5. Niin, sä avoot se 170. Niin, niin varmaan oli. Mitkäköhän tuossa on ne parhaimmat kuvit? Onkohan ne just jotkut 70 tyyliä? Tää on 4 euron panoksena. Tää on aika iso. Niin, ihan hyvällä panoksella. Tässä vaan tulla niitä vaikutuksia. Ja pikkurille. Hyppis anaannusti Tanja hypeet. Poppo vittu pitää paskaa. Hei. No hei, jäs. En, tää oli eka spin. Paitin ja tuolla niin perikaa. Siinä ainoa perikaa. Pelijäänyt. Joo. Oletko me vähän? Laita. Niin tuu. Tänne. Nyt no on kaksi. Re-trickeri. Re-trickeri siihen. Niin sinä pitää olla tuo yksi. Merkki. Jes tuli! Jes jes! Pärskyne! Hyvä. Tää voi olla hyvä. Se on kuitenkin 5X tuo toinen. Tuo on hyvä tuo 5X. Monta spinniä sillä? On niitä aika paljon. Maksa. Se upgradee ja maksaa. Anna nyt siihen Wildin ja jumalauta työnnä nyt koko kuvaruku täyteen. Pitäis saada kakkosen. Nimittäin sen jälkeen rupee vaan... Hyvä, hyvä, 5X! Oikko sitä aika kovaa? Painanko meitä? Jatkus, painanpa. Hyvä. Tässä on nyt tosi hyvä. Tää tekee 3 ainakin. No hyvä kuvio. Tuonne Wildin. Hyvä. Ja 98. Ja hyvä. Ja kato, taas on premiikka alussa. Niin vitsi, kun antais vielä tuohon tota... 98. Nyt on mega, onko se parempi kuin nais? Joo, mutta kun antais vielä tuohon 3. Oho! Siellä on muuten monta spinniä jäljellä vielä 5. Ja taas premiikka. Yes. Vittu, mikä startti. Hyvä. On kyllä hyvä lähtö. Sensationali ja pam! Oi jaa. Vittu, että... On kyllä hyvä lähtö. Nyt muuten nasahtaa. Kato, toi ei käy. Vielä kun antais jonkun. Toi ei käy. Ei paskakuviota tuohon alakkuun. Tuohon tuota ukkeleta. Holy fuck. Ei vittu, että ukkeleita ei tullu. Minä tunnen koko pappa kiittyy. Onks tää isompi kuin sensaationa? Ja 202 euroa. Ja pam. Älä paina. Hyvä ukko, ja nyt perkele! Kato, kun on vaellia. Oi, paljonko se maksaa? Nous se muuten nopeesti. Se maksaa. Voiko olla tonne? Ei voi. Anna ei vielä, paina niin sitä, ei se anna niin. Ei. Oho! Sanoin! Miksi paljastaa? Joku on Wildi viimeinen spinni. Oi vittu. 440, ai vittu. Tää on luja. Kato alkun premiikka. Oi että. Onhan tää hyvä. Ei voi jäädä paljon häviölle. Ja pam. Ei jäädä paljon häviölle. Onks me voitolla jo? 3000. Onks me voitolla? On. Kaikki tuntuu. Pistetään profiittikimppa. Ja mitä mie sanoin? Mie kutun tänne, niin se on epäonne. Hei, me ollaan voitolla. Tää on profiittikimppa. Eiks mie sanonut koko ajan, että älkää hätkäkö perkele. Tällä hetkellä. Niin, että tämähän on voittokimppa. Pyöräytitkö? Tää on voittokimppa. Kaikki on 4 eurolla. Katoahan millä sii pyöräytelit. Miks te ette usko minne, kun mie aina on sanonut, että tää on profiittikimppa? Holy. Se vähän... Vähän noita muita. Muita tuossa niinku niin sanotusti paikkas. Ootko Pekka Nikini? Tuo ei ole mahdollista. Pienin minkä minä olen nähnyt ikinä, niin on 16X. Fairin teho olin ponarista. En tiedä, onko mahdollista edes saada pienempää. Ei varmaan ole. Pekka on melkoinen taikuri. Se on pelannut rikketpelliä, mistä saa nolla. Tästä nyt joku 3000X. No edes 1000. Menikö karo nukkumaan? Tää on potentiaalinen peli kyllä. Katsotaan, jos jotakin lähtisi nyt rakentelemaan. Saa se mennä ohikin, mutta kunhan sydämiä tulloo sitten kohta, niin kuin esimerkiksi seuraavalla kierroksella. No ei oo sydämiä, ei, mutta voisiko seuraavalla viimeisellä olla? Ei. Voi. Ja sydämiä 5. Yes, täytteet. Jatkuu.
kerrontapilttää. Jos pikkuhiljaa kertoo ton 4-6, niin kuin jollain kolmella vaikka. Ei vitsi, X meni hutiin tuolta. Ei taaska, ei yhden. Vittu, no. Vielä se vointa sydämiä työntää se. Antais nyt seuraavalle, jottei mä liian jänneksi. Ei. Nyt. Elä tähän Annekka. Sydämiä. Ui vittu! Ui nyt! Ui vittu! Voi vittu jekevät, kahtokkaa! Vittu, tätä pelattaa 19 vuotta peräkkäin ainakin, perkele. Ei lähetetä ikinä tästä pois. Moi YouTube! Ei vittu. Menneekö profiitille tää kimppa? En tiedä. 2000. 4 kiloa. 4 kiloa siitä. Huhhuh. Vittujen kevät. Vielä on spinnejä. Tai yksi spinni, ja sanotaan nuo sydämet. Voi jatkuu vielä. Niin. Oli muuten kovaa. Jatkuva. Ja sydän. Ei vittu, tulee osumaan. Ei osu enää mikään, mutta... Ei, mutta kato, tuo kerroin. Ei voi olla paholla. Eikö tämä mennyt profiitille tämä kimppa jo? Meni. Minun mielestä meni jo profiitille. 5000, mitä se oli? 8, 9. 5100. Mitä se oli? 5123 pitää meidän saada. Onko meillä sen verran? Ei ole ihan. 5100, ei olla. Voi vittu, olla häviöllä. Paljon puuttuu. 4, 7 euroa. Jäämi järssi.